Tervetuloa Tieteen ihmestudion pariin. Minun nimeni on Hanna ja vien teidät tänään jälleen kerran nippelitiedon ihmeelliseen maailmaan. Tänään meidän ensimmäisenä aiheenamme on eläimet. Ensimmäisenä eläimenä meillä on kirahvi. Kirahvista sen verran tietoa, että kirahvit on eläin, joka ei osaa uida. Toisena eläimenä meillä tänä päivänä on merisaukko. Merisaukolla on ihotasku, jonne hän kerää lempikivensä. Kolmantena eläimenä meillä on laiskiainen. Laiskiaisen kiipeillessä puussa se luulee välillä käsiään oksiksi ja näin ollen putoaa puusta alas. Seuraavana eläimenä meillä on orava. Oravasta voisin kertoa sen verran, että oravat piilottaessaan tammenterhoja istuttavat myös vahingossa tammia, koska he eivät muista aina, minne ovat piilottaneet tammenterhonsa. Häiritseekö sinua kärpäsen surina? No, sen verran voin paljastaa, että kärpänen surisee F-duurissa. Kuudentena eläimenä meillä on lammas. Lammas tunnistaa ilmeitä ja eleitä. Hymyistä se pitää erityisesti. Elefanteista minulla onkin kerrottavana 2 erilaista faktatietoa. Ensinnäkin elefantit eivät osaa hypätä ja ovatkin siinä ainoita eläimiä, jotka sitä eivät onnistu tekemään. Toisena voin kertoa myös sen, että elefantit kantavat poikasiaan 22 kuukauden ajan. Viimeisenä eläimenä meillä on flamingo. Oletko ikinä miettinyt, mistä flamingon vaaleanpunainen väri johtuu? Voin kertoa sen sinulle. Se johtuu siitä, että he syövät katkarapuja ruuakseen. Saatuamme nyt eläintietämyksemme kuntoon, voimme siirtyä ihmistietämykseen. Katsoessasi eteenpäin näet todellisuudessa nenäsi, mutta aivot jättävät sen huomioimatta. Testasit juuri tuota. Sormien naksuttelusta kuuluva ääni ei kuulu nivelistä eikä luista, vaikka olet luultavasti niin pitkään luullutkin, vaan se johtuu kaasukuplista. Ihmisellä on syntyessään 350 luuta, mutta kasvukauden aikana osa luista luutuu yhteen ja näin ollen aikuisella ihmisellä on 206 luuta. Jokainen meistä tietää sen, että sormenjälkemme ovat yksilöllisiä. Sama pätee myös kielen jälkeen. Kielestä voin kertoa myös sen verran, että kieli on kehomme vahvin lihas. Voi, mitä sitä tekisi illalla? Itsekseen puhuminen tekee ihmisestä fiksumman. Katsoessasi rakastamaa henkilöä ja myös vihaamaasi henkilöä pupillisi laajenevat. Ja päivän viimeiseen osioon, eli yleistietoon. Aloitetaan siitä, että banaani on todellisuudessa marja. Kyllä, näin asia on. Kuitenkin meidän suosituin hedelmä on tomaatti. Ja tämäkin on ihan täysin totta. Kesän suosituin kasvis on vesimeloni. Onko puhelimesta juuri loppumassa akku? Ja sinulla on käytössä 2380 appelsiinia. No ei silloin mitään hätää, voit sillä määrällä appelsiinia ladata puhelimisen akuun. Toiseksi viimeisenä nippelitietona voin kertoa sinulle sen, että 1 gallona moottoriöljyä voi saastuttaa 1 000 000 gallonaa vettä. Viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä nippelitietona kerron sen, että joka kuukausi, joka alkaa sunnuntaina, sisältää 13 perjantaita. Ai et usko. No, mites minulle sattuikin juuri olemaan tämä kalenteri täällä esillä? No, esimerkiksi toukokuussa 2016 kuukausi alkoi sunnuntaina ja se sisältää perjantain 13. Ai et vieläkään usko. No esimerkiksi marraskuu 2015 alkoi sunnuntaina ja sisältää myös perjantai 13. päivä. Voit itse ottaa muutaman vuoden kalenterit esiin ja tarkistaa nämä asiat. Ja ensi viikolla näemmekin sitten historian parissa ja se on siihen asti tietoisuutta!